Morjens! No niin, tällä kertaa ei sitten ollut luvassa kovin paljon työstämistä. Yksi jenka tehdään ja mahdollisesti lyhennetään M10-pultti ja tehdään paksu prikka. That's it. No, miksi näin vähän? No, itse asiassa se, mitä mä nyt tällä kertaa teen, niin on, mä fiksaan yhden kamerajalustan. Siis mulla on useampia näitä kamerajalustoja, mä laitan tähän vähän kuvia niistä. Yksi niistä on ihan surkea. Se on tommonen Kulmansin tekele, jota on niinku oikeasti ihan mahdoton säätää mitenkään. Siis sillä tavalla, että jos esimerkiksi yrität pyörittää sitä, niin se narahtelee ja aina menee yli siitä, mihin sä halusit ja se joustaa, no kun se on muovia. No sitten mulla on tämä, mikä nyt on tässä näin, niin tämän ostin Saksasta ja tämä on erittäin hyvä kamerajalusta. Tosin siinä oli sitten tuo, mihin kamera kiinnitetään, niin setelinen niin ei ollut kauhean hyvä. No, mä laitoin siihen kirpputorilöydöksen, joka toimii sen kanssa niin kuin aivan loistavasti. Ja sitten mulla on kolmas, jolla mä korvaan ton Kulmansin paskan. Ja se on tässä, näkyy koko ajan vähän taustalla. Se on tämmönen, tää on italialainen tämmönen kuin Manfrotto. No, tää on oikeesti ihan niin kuin professional. Eli siis tää on ihan ammattivehje. Nyt kun saisin sen vain silleen suoraan siihen, että sitä voisi vähän näyttää, että mikä tää on. Eli tässä on näin. Ja tämän ideahan on se, että tää on erittäin tukeva ensinnäkin. Siis aivan sikatukeva. Ja mun poika osti tän kierrätyskeskuksesta. Siellä oli lavallinen näitä, en tiedä mistä olivat sinne tulleet, mutta niitä oli siellä lavallinen ja tää oli hänen mielestään ihan hyvä ja no ei se nyt ihan täysin hyvässä kunnossa ollut, mutta mä vähän huolsin sitä ja nythän se on. Tässä on ensinnäkin tätä voi, niinku, tässä on toinen tiltti ja huomattavaa tässä on se, että siellä on semmoinen tietynlainen rasva tuolla noin ja tässä ei ole yhtään lepokitkaa. Eli tämä omine aikoineen valuu alas, mikäli mä jätän sen rauhaan. Eli sitä on erittäin helppo säätää ja tätä ei tarvitse niinku mitenkään hampaatirvessä kiristellä. Sama juttu on sitten tämä panorointi. Tämä. No normaalistihan näitä, kun mä otan näitä otoksia täällä, niin eihän mä mähän tein sitä sorvaus- tai jyrsintä puuhaa ja kamera on aika lailla paikallaan. No, miksi tämä on sitten tärkeää, ettei siinä ole tätä tämmöistä lepokitkaa? Se on sen takia oleellista, että sen säätäminen on siis se on ihan toiselta planeetalta, jos siinä ei ole. Jos siinä on semmoista, että se narahtelee, niin sen jälkeen sitä ei oikein saa millään paikalla. Ja tämä vielä sen takia, että mulla on kamera aina aika etäällä siitä, mitä mä teen. Mulla joskus kamera on ihan siinä vieressä ja mä oon joka kerta katunut sitä. Siitä roiskuu kaikkea kivaa ja sen takia kun se on kaukana, niin sen kuvan säätäminen kohdalleen, niin huonolla jalustalla se ei oikein onnistu. No, mitäs tässä nyt sitten on, mitä tästä puuttuu? Eli tässä oli niinku tämänpuoleinen säätö ja sitten täällä pystyy, eli tää nyökkäys. Sitten tätä pystyy niinku panoroimaan, näin. Joo, okei. Mut sitten tätä ei pysty kallistamaan. Mulla on aika epätasainen lattia täällä verstaalla ja siis silleen, että siinä on paikkoja, jotka ei oo samalla korkeudella. No, laitetaan siihen kaupan päälle tämmönen näin. Tää on itse asiassa juuri tuosta jalustasta, mikä nyt on, minkä päällä tämä kamera, millä mä tätä kuvaan, niin on. Ja siinä oli tällainen. Ja tää on ihan hyvä sikäli, että tässä on tämmöinen pallonivel. Ja tämän voi kääntää ihan mihin tahansa asentoon tässä. Myös sivusuuntaan kallistaa. No se. Ja tää myöskin on tämmöinen, että tässä ei ole lepokitkaa. Tämä on hyvin jouheva säädettävä.
Ja muutenkin silloin, kun säädetään tätä kallistusta, että saadaan niin kuin asiat pystyyn, ettei ne ole vinossa siinä kuvassa, niin se säätö ei onneksi ole kovin mistään zoomauksesta riippuvainen ja niin edelleen, vaan se vaikuttaa saman verran, ihan sama miltä etäisyydeltä otetaan. Okei, no täällä on vaan joku banaanikierre ja se muistuttaa M10-kierrettä, mutta siihen ei M10-pultti kyllä mene. Se on joku tuumainen kierre se on. No, sinne vaan tappia perään, M10 tappia, sit se on M10-kierre. Toki siitä tulee sen jälkeen sellainen, että siihen menee molemmat pultit. Mutta kyllä se M10-pultti tätä pitää ja sen jälkeen tähän mä teen 10 mm reijän. Ja täällä on mahdollista laittaa, täällä on hyvin tilaa täällä alla pistää ihan pultilla kiinni se. Tää on tämmöistä sinkkivalua mahdollisesti ja sen takia tänne pitää laittaa sitten tukirakenne alle, eli leveä prikka niin, että se ei ole niin kuin purista yhdestä paikasta, vaan että se menee laajemmalta alueelta kiinni, jolloin se ei murra tätä metallia. Ja vielä semmoinen juttu, että tässä on tämmöinen syvennys, tähän on saatavana semmoinen kelkka, jota ei tullut tämän jalustan mukana. Siihen tulisi semmoinen kelkka, joka lukittuu tämmöisellä härvelillä täältä paikalleen. No nyt se olisi vapautunut ja tuolla voisi lukita sen paikalleen, mutta se reikä ei haittaa mitään, jos sitä haluaa sen kelkan siihen vielä tehdä, niin sehän ei ole mitenkään, se ei estä sen käyttöä, otetaan vaan rituumit veksi ja sitten se on siinä. No niin, tästä tämä nyt sitten alkaa tämä kameran jalustan tekeminen ja joo, niin muuten siis tää nousee tonne liki katon rajaan, kun tän venyttää lopulliseen mittaansa, että tässä on ulottuvuuttakin ihan riittävästi tässä kamerajalustassa. Toi kulmanssi on semmoinen paskiainen, että se on niin kuin äärirajoillaan, kun mä kuvaan esimerkiksi sorvaamista, niin siinä joutuu tosiaan vetämään se ihan ylös ja sitten se tulee aika hutera. Ja se huteruus ei ole niin kauhean hyvä asia. No niin, nythän me sitten lähdetään tekemään tätä. Niin ja ellette jo huomanneet, niin musiikkina tällä kertaa soi Tchaikovsky. No niin, tässä on nyt, katsotaan ensin vähän, että mikä tää oikein on. Nimittäin mä tutkin tätä härveliä vähän tarkemmin ja nyt mä muistin, että mikä tässä oli syynä, että mä en tästä tykännyt. Tää on nimittäin niin, että kun tän löysää tämän kuulan, niin se kamera lupsahtelee ihan mihin tahansa ja ei hyvä. Tää mun nykyinen kamera, siis tämä niin tää on tosi kärsinyt laitos ja tää alkaa olemaan niin kuin tiensä päässä. Ja tämähän menee, siis se hyvä asia tässä on tää teline, mihin kamera kiinnitetään, eli tässä on tämmöiset niinku kiskot, mihin tää menee, täältä pitää sivusta painaa tällaista nappia, että se menee paikalleen, ja sen jälkeen se ei tule pois siitä, ja sen saa kiristää tästä sitten paikalleen, ja se on erittäin tukevasti, jos vaan kamera olisi tukeva. Okei. Eli jos tämän haluaa pois täältä, niin tuosta on tosiaankin täältä sivusta painettava nappia ja sitten se luistaa pois sieltä. No, tää otus ja tuo otus on kohtuullisen hyvä. Saisinkohan mä ton auki ton? Joo, kato. Ja tässä on nyt, luojan kiitos, tää on niinku erillinen. Eli tällä voi heittää niin sanotusti vesilintua. Se on vähän semmoinen, mutta tämä aparaatti, tämä kombinaatio on erittäin hyvä. Ja tämänhän nyt tässä on tämmöinen M6-pultti, menee tonne, mutta että mä saan tän kiinni mihinkään, niin kyllä tähänkin on tehtävä jonkinnäköinen
niin kuin korotusosa ja toisaalta sitten siihen on vielä laitettava mahdollisesti kelkka tuohon nykyiseen. Nimittäin tässä on se tilanne, että mä oon vaihtamassa toista kameraa ja se uusi kamera, mitä mä oon haaveillut, niin se painaa 2 kiloa. Ja tää kestää sen, tämä aparaatti. Toi pallojalka ei olisi kestänyt ja tuohon uuteen jalkaan, mikä mä tuossa alkuun näytin, niin tän saa kiinni siihen, mutta siihen kyllä pitää sitten tehdä se kelekka. Ja nythän se sitten, tämähän tarkoittaa, että nyt lähdetään sitten vissiinkin, tuleekin vähän enemmän sitä työstöä. Eli semmoisen kelkan voi tehdä vaikka tästä. Tää on Formax. Se lukee oikein Formax. Tuossa Ormax. Siinä on F edessä, uskokaa. Ja tää on sellaista terästä, joka on ihan normaalia, vähähiilistä terästä, ei karkaistu. Mutta tää on, englanninkielinen sana on stress proof. Eli kun lähtee työstämään, niin tää ei rupea mutkuilemaan. Eli kun mä työstän, niin se on edelleen niin kuin se ei rupea vääntyilemään. Semmoinen teräs, joka on esimerkiksi tätä samaa terästä, mutta on ihan suoraan niin kuin tuommoisen kuumavalssauksen jäljiltä, niin siitä kun ottaa pinnan pois, niin se käyristyy. Joo, se käyristyy. Ne elää sitten, kun niitä työstää, mutta tämä teräs on sellaista, että se ei elä. Tuosta mä sen teen ja nyt täytyy ekana tietysti ottaa mitat tuosta, että minkä kokoinen se kelkka on, mikä siihen tulee, ja siinä on vähän viisteitä, että se asettuu sinne paikalle ja niin edelleen. Ja tää on muutenkin hyvä, kun tää on oikein kunnon järeää tavaraa eikä mitään kunnon painava, ettei siihen kun tulee kilon puntti päälle, niin eihän se nyt ole mikään hyvä juttu. Joten siitä. No niin, nyt olisi tarkoitus sitten tehdä työpiirustus käyttäen tämmöistä FreeCAD-ohjelmistoa. Ekana mä valitsin New ja sitten mä tallennan tämän jollakin sopivalle nimelle. No, seuraavaksi mä lisään tähän työpiirustukseen tämmöisen kuution, joka on vähän niin kuin raaka-aine. Ja siihen nyt täytyy sitten laittaa mittoja, eli ekana mä mittaan sitä tuommoista leveyttä tuolta, ja se nyt oli aika yksinkertainen asia. Mä vaan katsoin, että se sopii sinne joka puolelta suurin piirtein, ja tulos oli 54 millimetriä. Ja sitten seuraavaksi, kunhan mä laitan sen 54 tuohon, niin sitten seuraavaksi mitataan sen pituus. Ja tää on vähän hankalampi mitata, koska se tulee tuossa epäkeskossa on suora pinta ja se pitää olla tuosta takareunasta siihen suoraan pintaan ja se mitta. Ja no, kyllä mä sieltä sain lopulta ihan asialliselta tuntuvan mitan, joka oli 45 millimetriä. No, sit mä mittasin vähän turhaan. Tuossa on semmoiset lohenpyrstöt ja no mä mittasin, että kuinka leveät nuo lohenpyrstö-osuudet on. No, tällä mitalla ei kyllä tee yhtään mitään. Se lohenpyrstö tulee koko leveydeltä siihen kappaleeseen. Mutta sen sijaan syvyydellä on väliä. Lopputulos oli 6 millimetriä. Mutta kun mulla on 13 millin teräskappale paksu, niin mä käytän sitä tässä. Seuraavaksi sitten mennään tämmöisen draft-moodiin ja mä laitan tuon työkappaleen nyt niin, että se on keskellä tuossa. Ja se tapahtuu niin, että sen pituus ja leveys, puolet niistä vähennetään X- ja Y-akseleista vastaavasti. Ja tää otusosa laskee, joten se ei ollut mikään ongelma laittaa ne sinne. Ja sen jälkeen se möhkäle on todellakin keskellä siinä. Noin. No, seuraavaksi sitten
mulla on tommonen hemmetin tarkka tapa mitata. Siellä on semmoiset lohenpyrstöt, tuossa epäkeskossa on lohenpyrstö ja samoin tuolla takareunassa on myös lohenpyrstö. Ja näyttää siltä, että ainakin tämän mittauksen tulos oli, että se on se 30 tai 60 astetta, riippuu miten sitä asiaa ajattelee. No, selvä. No, tämmönen nyt olisi sitten tarkoitus tuohon työkappaleeseen saada aikaan semmoinen 30 asteen viiste tuohon kuvaan. Ja miten semmoinen tehdään? No, laitetaan tasasivuinen kolmio sinne, jonka jälkeen sen kulmat on toden totta 60 astetta. Kas niin. Ja sen jälkeen mä vähän kierrän sitä niin, että toi tasainen osuus, tai siis että siinä on yksi vaakasuora osuus. Eli mä kierrän sitä 90 astetta. Ihan yksinkertaisesti ja vain ja näin. Tällä ei välttämättä ollut mitään merkitystä lopputuloksen kannalta, mutta olihan se kiva. No seuraavaksi mä teen sille extruden, eli mä venytän siitä 2 milliä liian pitkän. Sen takia, että se tulee ulos sen työkappaleen reunoista sitten. No, miten tää on niin kuin mulla aina ollut ongelma, että minkälaiseen asentoon se pitää laittaa tuohon ja tämmönen. Ja kyllä se sitten kokeilemalla loppujen lopuksi selvisi, että miten se siihen pitää laittaa. Ja siinähän se sitten. Ja nyt kun sitä katsotaan sivusta sitten, niin huomataan kyllä, että joo, on se siellä ihan oikeassa asennossa. Hienoa. Rupeaa jo hahmottumaan tämä, että miten tämä tehdään. No seuraavaksi mä asetan paikalleen tuon tikun niin, että se osuu sinne reunaan just sopivasti. Ja ekana mä tuon yläreunan laitan tasan tuon työkappaleen alareunan kanssa. Ja siis nämä mitat ei ole mitenkään älyttömän tarkkoja. Tuossa vielä selviää, että tässä tuli jo tässäkin niin 0,1 milliheitto, mutta se ei haittaa ketään. Joo, no, tämä on ihan kokeilemalla laitetaan paikalleen, että ylös alas vähän laitetaan siihen pikkuhiljaa oikein ja siinä se. Okei, olkoon siinä. Sen jälkeen mä lisään siihen 7 milliä. Noin. Ja tämä on millin korkeampi kuin sen syvyys, mihin tämä tulee. No sitten siirretään sitä sivusuunnassa niin, että tuo työkappaleen nurkka osuu tuohon kolmion sivuun, noin osapuilleen. Siihen se sitten asettuu. Siinä se. No sen jälkeen mä vielä mittaan tämän. Eli mitataan tuosta reunasta tuonne alareunaan ja katsotaan, no siinä se 10 on liikaa. No. Joo. No, sitä mittaa ei enää tarvita. No, seuraavaksi mä teen kopion tuosta ihan kopypastaamalla, jolloin mulla on siellä 2 niitä, mutta ne on päällekkäin niin, että niitä näyttäisi olevan 1, mutta toisen mä niistä siirrän sitten poistamalla tuon miinusmerkin tuolta. Ja tämän takia se työkappale oli ihan keskellä siinä. No, seuraavaksi mä sitten teen näistä 2 kolmiotikusta fuusion. Eli mä teen niistä yhden kappaleen, mä valitsen ne molemmat ja painan fuusiofunktio tuolta ylhäältä. Siitä menee. Okei. No sitten tästä puuttuu vielä kierre. Siihen keskelle pitää saada M6 kierre, reikä. Ja siihen mä käytän tämmöisiä. Tää on tämmönen Fasteners-kirjasto. Ja sieltä sitten valitaan tuo, se on kierretappi. Ja sen oletusarvo on yllättäen M6. Ja näin ollen se tuli sinne. Se on vaan nyt väärällä paikalla. Sitä pitää nostaa 13 milliä ylöspäin, että se osuu, sen yläreuna osuu tuon työkappaleen yläreuna. Ja mä tarkistan sen katsomalla sinne, joo, on se. Ja sen jälkeen mä lyhennän sitä vielä vähän, ettei se ole noin kauhean pitkä. Ei se mitään haittaa, mutta lyhennetään pois. Sen jälkeen mä lisään tämän mukaan siihen fuusioon. Eli mä valitsen sen fuusion ja sitten siellä on sellainen lista, mihin näitä voi käydä lisäämässä. Tässä aukeaa. Ja sitten vaan valitaan tuo tappi ja sanotaan, että anna mennä sinne. Siinä se.
No sen jälkeen mä poistan tuosta kuutiosta tämän kappaleen, tämän fuusion. Ja se tapahtuu niin, että valitaan se itse työkappale ensin ja sitten se poistettava fuusio sen jälkeen ja sitten sanotaan cut. Joo, okei. No sitten mä huomasin, että ei hitsi, kierretapasta puuttu kierre. Laitetaan siihen kierre. Kyllä se, joo, no niin, tämä on niin kuin ihan esteettinen kysymys. Näyttää vaan paremmalta. Tämän jälkeen mä sitten vähän pyörittelen siinä, mutta vielä tähän mä ajattelin, että mä taidan lisätä siihen viisteet. Nekään ei ole mitenkään välttämättömät tämän työpiirustuksen kannalta, mutta näyttää vähän paremmalta. Eli se on hyvin yksinkertainen operaatio, nimittäin sen viisteiden lisääminen tässä, kunhan mä nyt sen saa sopivaa asentoa. Eli ihan ekana valitaan tuolta tämä työkappale ja sen jälkeen valitaan tuolta chamfer. Tuossa. Ja sen jälkeen valitaan ne nurkat, mihin se viiste halutaan. Ja siinä ne. Ei muuta kuin selvä. Nyt siellä on viiste. Ja mä onneton painoin välilyöntejä jossain vaiheessa tuon viisteen päällä niin, että se viiste hävisi sieltä. Ja nyt huomaatte, että se on kadonnut sieltä. Ja nyt mä annoin sille työkappaleelle uuden nimen. No, sen saa painamalla uudelleen välilyöntiä, niin se viisteen saa takaisin näkymään sinne. Okei. No, nyt tämä alkaisi olla niin kuin valmis, mutta nyt tarvitaan vielä sellainen juttu, että mä haluan tästä ihan niin kuin työpiirustuksen. Eli mä haluan tämän paperille. Eli sen takia sitten mä käytän tämmöistä kuin Tech Draw. Ja mulla on yksi semmonen template, malli siellä, jota mä käytän aina. Tää on ihan samanlainen kuin se, mistä se on tehty muuten, paitsi että siinä on toi hevosen kuva tuolla, toi mun logo. Ja nyt mä vaan täyttelen nämä tiedot siihen, että mitä nämä nyt on, mitä tässä nyt oli. Se. Sitten ruvetaan lisää objekteja siihen kyseiseen dokumenttiin. Ja dokumentit lisätään niitä, valitaan objekti ja mennään siihen dokumenttiin ja sanotaan, että insert view, lisää näkymä. Näin, sinne se sitten lisääntyy ja se voidaan siirtää johonkin paikalle ja näitä voi käydä lisäilemässä vaikka kuinka monta tämmöiseen dokumenttiin. No sitten se lisääntyy siihen dokumenttiin aina siinä asennossa, missä se oli tuossa kuvassa. Eli esimerkiksi tämän havainnekuvan mä laitan noin, niin se on sitten tuommoisessa asennossa tuolla. Sen jälkeen lisätään mittoja näihin. Ja tuosta valitaan 2 sivua. Ja sitten tuolta ylhäältä napista painamalla saadaan vaakasuora mitta siihen. No niin, siinä se. 54 milliä, kuten pitikin. Ja sama juttu pystysuunnassa. Ja tässä pitää varoa, ettei vahingossa painota noita viisteitä, koska ne mitat menee sen jälkeen pieleen. Sitten vielä toi keskireijän paikka, eli sen etäisyys jommasta kummasta reunasta. Noin, ja valitaan sitten se keskireikäkin vielä ja laitetaan pystysuora mitta, no niin, se. Ja sama sitten vaakasuoran tason kanssa, eli vaakasuoraan sama mitta. Kas niin. Vähän laitetaan nätiminen paikalleen siihen. Noin. Ja vielä tuo toinenkin. Noin. Sitten mä lisään tähän vielä semmoisen pampulan, missä on toi kierteen tyyppi. Ja se on tämmöisiä annotation ja tuolta vaan sitten ja lisätään se siihen. Ja siihen mä kirjoitan M6, kuinka ollakaan. Ja vielä mä muutan sen muodon vähän, tuommoinen pallo on vähän liian pallukka. Tehdään siitä toisen mallinen. Täältä voi valita erilaisia ja toi on mun mielestä hyvä tuo. Sitten tuohon vähän lisätään, tuohon toiseen tulee sitten vähän pystysuunnan mittoja. Se on ihan samanlainen operaatio. Ainoa tässä oli toi
7 milliä, kun se oli pielessä, niin mä joudun ottaa siitä, että se pyöristää sen niin kuin 7 milliä, kun se oli tarkoitus olla 7 milliä. No viimeistä osaahan me ei tarvittu, joten mä otin pois sen sieltä. No niin, ja sitten vaan tehdään tästä vielä PDF, jonka voi tulostaa ja jonka numeroita voi sitten ihailla siellä jyrsimen ääressä. Sinne menee kas niin. Ja tässä tää sitten oli. Jaha, no niin. Tässä on nyt sitten tämä työpiirustus kaikessa yksinkertaisuudessaan. Mä pistän sen tonne kiinni tuonne noin. Jep. Oho, no, pysy siinä. No, siinä se on. Ja nyt tässä on nyt sitten tätä metallia, josta tämä olisi tarkoitus tehdä. Mä löysin pienemmän palasen sitä, ettei nyt tarvi ihan semmoista kamalan kokoisesta lähteä tekemään. Mä inhoon näiden katkomista, kun mulla ei ole tommoista vannissahaa. No, tää oli itse asiassa varsin mukavan kokoinen. Ja näköjään valmiiksi työstetty neliön muotoonkin vielä, että varmaan ei tarvi hirveästi sellaista työstöä tässä tehdä. No, laitetaan kone päälle. Se. Ja tuolla on takana variaattori, sinne me jo lisäsin öljyä. Tää kone vaatii siis tää toimii öljyllä. Eli tässä on tämmönen syöttö, koneellinen syöttö. Ensinnäkin siellä on öljykylpy tuolla alla, niin sen pitää antaa, tää on monta päivää seissyt tää kone, niin sen pitää antaa vähän niin kuin lämmetä. Ja sitten tää karan laakerointi. Tässä on 2 öljynippaa. Tää ylempi menee ihan tonne perille asti ja mä tämmöisellä ruutolla laitan sinne 3 näitä peräti ruuttausta. Noin. Ja tää alempi tulee tähän etupuolelle. Siihen riittää 2. Ja sitten tää öljynippa täällä, mitä te ette näe täällä takapuolella, niin tää menee ylempään laakeriin. Ja siihen riittää 1 ainoa. Siltä valuu sitten hiljaksi alas. No vois siihen toisen laittaa ihan huvikseen. Noin. Joo. Eli tälleen. Ja nyt voi ton karran pysäyttää, se on jo se yleensä, mutta toi syöttö siinä on semmonen kanssa niinku variaattori ja se on vähän tahmea aina ennen kuin se on pitkä aikaa seissyt. Ja se pikkuhiljaa nopeutuu siitä. No se alkaa olemaan jo aika hyvässä vauhdissa, että sen voi kanssa tuosta sammuttaa. Seuraavaksi tulkaas vähän lähemmäs, niin mä näytän mitä tässä sitten tapahtuu. No niin, okei. No nyt tää työkappale pitäisi saada tähän rustuukkiin kiinni sillä tavalla, että se kasa pysyy siinä. No katsotaan nyt ensin, että paljon me joudutaan siitä poistaa materiaalia. Mä poistan ensin tältä pitemmältä sivulta sen materiaalin. Tästä pitäisi tulla loppupeleissä niin 54 milliä. Tää on nyt 66 milliä, eli 12 milliä veksi. Okei, no se ei oo paha. Senhän pystyy. Joo, okei. No tässä on 2 puolta. Toinen on tämmönen vähän karkea ja toinen on sileä työstetty. Sileä työstetty laitetaan tuonne kiinteätä leukaa kohti. Ja sitten mulla on tässä tämmönen, tää on 0,1 milliä paksu kuparifolio. Mä laitan sen tuonne väliin. Sitten ei muuta kuin siirrän tätä, että mä pystyn vähän kolkuttelemaan sitä. Noin. Puristetaan. Noniin. Mä otan sen uudelleen auki, koska nyt tää lutisti sitä kuparifolio jonkun matkaa. Joo, ja tuntuu jo heti niinku terhakampi nykäys. Joo, nyt se on siellä, se on kiinni ja varmasti pysyy. Taitetaan, no tota ei tarvi nyt taittaa, se saa olla noin.
Eli tuosta pinnasta 12 mm veks. Wow. No ei muuta, nostetaan tää ryökäle ylös täältä. Tässä on semmonen juttu, että mihin suuntaan tätä syötellään ja niin edelleen, niin olisi hyvä, jos se terän saisi toimimaan niin, että se työntää purseet tuonne työkappaleen sisään, koska tämä ei riitä koko leveydelle kerrallaan tämä terä. Olihan siinä varaa on. Eli se on näin päin. Tämä syötetään niin kuin tonne päin, jolloin se työntää ne purseet tuonne sisälle. Ja tässä on syytä katsoa, että tämä niin kuin terän puoliväli on tuolla sisällä, tai muuten siihen tulee semmoista myötäjyrsintää. Ja se ei ole ihan hyvä juttu. Toi terä saattaa jopa ruksahtaa, jos tässä on sen verran väliä tässä koneessa. Okei, no. Sitten katsotaan vähän vauhtia. Siellä olisi 500. Tietysti, siis tätähän ei ajeta kauhean hiljaa. Että mä laitan tuon nopean vaihteen päälle. Sitten mä laitan rätin tähän. Tää roiskii öljyä. Tässä vaiheessa hyvin usein. No ei, tällä kertaa ei. Katsotaan, siinä olisi 500 kierrosta. Se on itse asiassa ihan hyvä. Okei, sit kosketetaan vähän tuota pintaa. Joo. No ei todellakaan. No nyt se koskettaa. Jep. Joo. Mä ajan sen kertaalleen läpi. Mä katon, että se on suorassa. Kyllä se on suorassa muuten. Hyvä. Yes. Tuosta mä nyt sitten ajelen siitä otetaan 12 mm pois, eli nyt mä nollaan tän mun pystysuunnan, eli Z-suunnan akselin asteikon täältä, että mä tiedän paljon mä oon ottanut. 6 mm se on 4 kierrosta peräti. Kuinka paljon mä uskaltaisin ottaa kerrallaan tuolla? Olisiko 3 milliä hyvä? Otetaan 1,5 milliä ekana ja katsotaan miltä näyttää. Ja sitten tää syöttö. Tommonen kierrosmäärä. Mä laitan syötön päälle nyt. Voisi olla vaikka... Tää olisi nyt... Mä laitan 30 milliä minuutissa, se voi olla aika hyvä. Selvä. Ja mä ajan tän kuivana, ei tässä tän kummempaa. Sitten laitetaan homma menee. Katsotaan mitä se tekee. Et lentääkö sirpaleita vai mitä tässä käy? Joo, syöttö voisi olla muuten nopeampi. Mä laitan lisää vauhtia tähän syöttöön. Joo, otetaan takaisin. Tämmöisellä, niin mä laitan siihen 50 milliä minuutissa. No laitetaan vähän enemmän, 60 milliä minuutissa. Katsotaan mitä rupeaa tapahtuu. Tää on kuitenkin aika kohtuullisen. Joo, no nyt se. Joo, tää on hyvä. Nyt se tulee kunnon lastua eikä pölyä. Ja voi vitsi, että mä inhoan näitä lastuja mitä täältä tulee. Nää on neulan teräviä. No. Joo. Kyllä tää niinku... Joo. Hyvä jälki on. Joo, ja tää syöttönopeus ja tuo on ihan kohdallaan nyt. Eli siinä on... Tää ei oo muuten formaksia. Mä näen heti, että tää ei ole formaksia. Ja lastut tulee vähän kellertäviä, eli se kuumeneekin vähän näköjään tää työkappale. No, okei. Selvä.
Mä pistän tän nyt pikakelaukselle, joten katsotaan nyt sitten. No, se on nyt suunnilleen 55 milliä, eli se olisi niin kuin 1 millin enemmän. Mä kokeilen silti sitä tohon, koska se tapa, millä mä mittasin sen raon, mihin tämän pitäisi sopia, niin on vähän kyseenalainen. Ja sitten toisaalta, niin tämänhän saa tähän takaisin. Jos siitä pitää vielä poistaa materiaalia, niin sen saa tähän paikalleen ihan helposti. Samalla tavalla. Tämä on just oikein mittainen nyt tämä. Ja nyt, eli tämä on, mitä liian 55 milliä se nyt on sitten. Hetkinen. No se on, no hetkinen. Tämä on itse asiassa 54 milliä. Se on 54 milliä ja that's it. Okei, no se siitä syvyysmittauksella mittaamisesta. Nyt meidän pitäisi tätä kaventaa. Ja tätä kavennetaan, eli tosta sivusta nyt sitten, tosta sivusta pois. Taas tuolta noin lastut veks. Tosta sivusta pitää ottaa pois. Puristetaan kerran, että se no, joo, nyt se meni hyvin. Ja mä en mitannut sitä. Pitäisi ehkä mitata, että mä tiedän paljon siitä pitää ottaa pois. Ja tämä mitta nyt on. Oh, wow. Se mitta on nyt 59 milliä ja 45 milliä olisi kai se. Kyllä se on 45,5. Eli mä teen sitä ensin 46 millisen. Ja sitten otetaan pois se, mitä siitä vielä tarvii sen jälkeen ottaa pois. Eli 13 milliä pitää ottaa pois. Eli se vedetään tuosta pinnasta pois. Okei. Yeah. Eli tuosta 13 milliä nyt ekana. Ja joka kerta, kun mä saan 1,5 milliä tehtyä, niin mä vedän viiva tonne paperiin. Ettei sitten käy niin, että mä näissä laskuissa nimittäin sekoaa tosi nopeasti. Okei. Paljon siinä on tila. Tossa nyt voidaan kohta katsoa tuosta sitten. Mene nyt. Okei. Mä haluan nähdä miten suora se on. Vaikuttaa ihan hyvinkin suoralta. Vähän matalampi tuolta päästä, no se saa olla.
sitten vedetään. Mä nollaan ekana tän asteikon täältä taas kerran tän pystysuuna-akseli eli Z-asteikko nollille. Ja siirretään tää sopivalle paikalle. Noin. Siinä. Ja syöttöarvot sun muut on ihan täysin se sama. No niin, nyt siitä on otettu 13 milliä pois. Mä itse asiassa otin 3 millin kerroksia siitä. Eli 4 kertaa 3 milliä ja sitten vielä yksi 1 millin kerros, niin siitähän se sitten tuli se 13. Ja nyt mä itse asiassa otan sen taas kerran irti tuosta ja tää kynä meinaa koko ajan pudota. No niin, joo. Eli no se irti siitä. Noin. Putsataan vähän siitä noita. Tässä on, nämä lastut on sitten muuten, joo ja tää on kyllä työkaluterästä, koska mä tiedän sen siitä, että noin muuttu sinisiksi nuo lastut välittömästi, kun mä otin 3 millin siivun siitä. Se on niinku niillä rajoilla. Mä otan siitä 0,75 milliä veksi. Siellä on. Tämä hydraulinen ruuvipenkki on kyllä todella hyvä. Katsotaan nyt sitten ihan noin niinku. Aivan. Kyllä, se hyvin hennosti raapii sitä pintaa. Okei. No nää mä voin vetää ihan puheen kanssa. Tän viimeisen milli. Mä asettelen sen taas kerran tuohon niinku sillä tavalla, että mä en vaan tuu tämmöstä niinku climb cuttia siihen. Eli tossa on puoli milliä ja sitten, mitäs mä on 75. Tuossa on puoli, 0,6, 0,7, 0,75 olisi tossa. Jos mä laitan siihen 1 millin, niin se voi olla, että se. Joo, ja itse asiassa mä pystyn vielä sillä lohenpyrystöllä vähän säätää sitä. Joo, mä vedän tästä sen. Okei. Sitten lähtee nyt 0,75 pois siitä pinnasta. Se oli todellakin ihan olematon se että se olisi sopinut sinne. No nyt mä sitten testaan tätä uusiksi tämän jälkeen. Missään vaiheessa lähtee leikkauttaa kuparia, kun se on nyt ihan just niillä rajoilla. No. Joo, ja tää toimi ihan loistavasti, vaikka siinä oli 3 milliä se leikkuusyvyys. Tosin lastut muuttu sinisiksi. Että kyllä sitten jo rajoilla oltiin, että siitä enemmän vielä, niin se ei olisi ehkä enää tykännyt. Okei. Se on siellä. Vedetään ohi. Ainetaan tuohon reunaan noin. Ja sitten tullaan takaisin täältä. Sitten ei muuta kuin kohta kokeillaan uudelleen, että mahtaako se sopia sinne. Tää on näköjään niin neliskulmainen tää kappale, että tässä tekee helposti virheen. Helposti ottaa väärältä reunalta tavaraa. Saa olla todella tarkkana, ettei tee sellaista munausta.
No ja syöttöhän on edelleenkin se 60 milliä minuutissa, että se tuntuu toimivan tässä. Jälki ei ole mikään peilipinta, mutta ei sen kyllä tarvi ollakaan. Okei. Se. Nyt ei muuta kuin otetaan se vielä kerran irti siitä ja ihmetellään, että... Sitten mä käytän tämmöistä kumimattoa täällä takana. Mä harjaan ne tähän kumimaton päälle nämä lastut tästä niin, että mä voin ne vipata sitten tuonne roskiin. Sinne meni. Ja nyt kokeillaan uudelleen tätä. Et mikä on... Mitäs nyt tapahtuu? Voi että, ja tässä on näitä lastuja. Nämä on kyllä... Tässä kun olisi käyttänyt leikkuunestettä, niin kyllä olisi niin oikeasti lirissä näiden kanssa. No, ei tässä nyt. Mä kokeilen tätä ilman, että mä... Kuulkaas, se toimii täsmälleen. Nyt se on viimeisen päälle hyvä muuten. Joo. Kyllä. Ja sit se on noinkin hyvä vielä. Joo. Okei. No, mäpäs tuon tän kameran tänne niin, että pääsette näkemään, mitä tää tekee. No niin, tässä on tää kappale ja tämähän pitää sopia ensinnäkin tänne lokoseensa näin päin ja sen se toden totta tekee. Siinä ei ole sivusuunnassa yhtään klappia, joka on ihan loistava asia, että kun nuo nurkat vähän pyöristää tuolta niin, tai täältä reunoista, kun sehän menee sinne näin päin, niin se on ihan loistava. No sitten tämä toinen suunta, eli oi hyvänen aika. Miten se äsken menee se siihen? Joo. Eli tääkin on niinku tosi tiukka ja jämäkkä. Ja sen pitää olla. Eli sen saa kyllä pois sieltä. Eli sehän laitetaan siihen paikalleen muuten, joo. No, ei, kyllä se menee siihen, joo. Kyllä, menee. Eli siinä on se lohenpyrstö sitten vastassa jotenkin. Tässä saa olla tosiaankin... Onks tää nyt? Kyllä se menee siihen. Pikkasen se on tiukka, mutta saa luvan olla. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä pystyn niitä lohenpyrstöjen avulla. Se on parempi olla nyt tiukka tässä, koska ne lohenpyrstöjen avulla tätä pystyy säätämään sitten löysemmäksi. Ja se onkin sitten se seuraava operaatio. Seuraavaksi tähän palikkaan niin tehdään tänne reunalle yksi lohenpyrstö, tuonne ja tuonne toinen. Tämä päällistö jää kokonaan tasaiseksi. Tai itse asiassa mä luulen, että mä teen sen näin päin. Tässä on parempi pinta täällä. No en mä tiedä, onko sillä mitään väliä. No on sillä vähän väliä. Okei, seuraavaksi tehdään tuohon kappaleeseen ne lohenpyrstöt. Yes. No niin, nyt sitten ruvetaan silppuaan tähän niitä lohenpyrstöjä. Ja tässä on nyt tämmönen 30-asteinen tai 60-asteinen lohenpyrstöleikkuri ihan. Mä oon laittanut tän jo paikalle, eli mä mittasin tuosta päältä sille, että se nippanappa hipasi tuolta päällystä. Ja siitä mä pudotin sitä 7 milliä alas, niin kuin piirustuksessa lukee. Ja nyt se on myöskin laitettu niin, tuossa näkyy, jos oikein tarkkaan katsotte, niin tuossa kohtaa näkyy semmonen pieni viiste, kun mä hipasin tuota reunaa. Se, että miten syvälle mä vedän sen, niin mä en tiedä. Mä seuraan sitä, että sen pitää osua ton nurkan tuohon yläreunaan noin suurin piirtein. Ja siinä on sitten se paikka, mihin mun pitää pysähtyä. Toinen puoli kun tehdään, niin se menee vielä niin, että mä käyn testaamassa tuossa paikalla, että se toimii. Mutta tehdään nyt ensin tämä toinen puoli. Ja tätä ei pidä mennä pyörittämään kauhean lujaa. Eli siis toi on ensinnäkin pikaterästerä ja tuohon työkaluterästä. Niin, että tässä on aika kohtuullisen kova materiaali, mitä jyrsitään. Ja sitten vielä tuo ei ole mikään karbiiditerä, että kannattaa pitää ne vauhdit aika alhaisena näin ollen.
Mulla on siellä 130 kierrosta minuutissa ja syöttöäkin on hyvin minimaalisesti. Mä luulen, että tommonen 20 milliä minuutissa on jo aika paljon tälle. Leikkuuöljy tarvitaan oletettavasti. En olisi lainkaan ihmeessä, niin mä nyt tsekkaan, että tarviiko se sen vai eikö se sitä tarvi. Se nähdään kohta. Mä luulen niin, että tässä ekana vedetään. Kokeillaan 4 milliä nyt ensin leikkuusyvyytenä. Se voisi olla hyvä. Voi olla hyvä, en tiedä. Ainakaan se ei vielä, se menee vähän yli puolen välin kuin se mitä vaaditaan. Mutta katsotaan nyt sitten. Eli nyt sitten mä ekana kokeilen tätä ihan käsin, että miltä se rupeaa tuntuu. Että miten se reagoi tähän. Ihan tästä hiljaa kokeillaan ensin. Joo, no tää on niinku tyypillinen terä siinä mielessä, että nämä aina tämmöiset terät, missä on paljon hampaita, niin ne ei tunnu ikinä olevan kohdalla. No joo, se kyllä toimii tosin. Nyt vähän pahaa pelkää, että leikkuuöljyä syöttö päälle. Ja sen jälkeen tuohon terän yläreunaan sitä leikkuuöljyä, josta se sitten valuu pitkin noita hampaita alas. Ja sitten mennään. Siinä on jo vähän liikaakin sitä öljyä. Katsotaan minkälainen sauhu sieltä tulee. No ei savua kovin paljon. Tässä on vaan semmonen, että se tekee niinku tuplaleikkuuta hyvin herkästi, kun siinä on öljyä. Ne takertuu ne lastut tuohon terään tämän leikkuuöljyn kanssa. Sitten ne kiertää kehään ne lastut siellä. Ei pidä pahaa ääntä, ainakaan vielä. Ja muuten perskeles. No joo. Se meni muuten niin. Se meni huijaa. Tää leikkuusyvyys oli kyllä muuten sitten niin jämptisti. Tää tulee kerralla valmis näköjään. 4 milliä oli. Se hiuksen hienosti leikkaa jo tota yläreunaa. No, hyvä niin ei tarvi moneen kertaan viritellä. No nythän me tiedetään, eli 4 milliä kertalaakista on aika paljon näköjään. Joo, ja tästä tulee tää leikkuuöljy tekee sen, että nämä lastut on sitten, näiden putsaaminen on ihan oma lukus. No vau, se tuli laakista näköjään. No hyvä. Erinomasta. Joo. Miten mulla kävi muuten tuuri tän kanssa. 0,5 milliä yli ja se olisi ollut liikaa. Mutta tässä on toinen puoli vielä tehtävänä, sillä pystyy passaamaan tätä sitten. Tää on kohta valmis. Tämmösen lohenpyrstöleikkurin kanssa saa olla jonnin verran varovainen silleen, että siinä on niin pienet ne kärjet. Sitä voi auttaa sillä lailla, että tekee ensin kiekkosahalla loven siihen. Että ne ihan se kaiken terävin kärki ei joudu leikkaamaan. No, mutta se oli sitten tässä se. Katsotaan vielä vähän. Noniin, nyt saa olla öljyt siinä. Wow. Ja sehän jätti kunnon lastut on mielenkiintoisella tavalla tuossa. No, menes nyt. Joo. Se on muuten niin nätisti siinä rajalla ja reunalla, ettei ole hyvä tosiko. Selvä.
Siirretään tää vallan pois tieltä, että saadaan tänne se. Joo. No tästä voi nyt kyllä sanoa, että tää onnistui yli odotusten. Tässä kävi kyllä myös tuuria tämän kanssa sikäli, että tässä ei olisi paljon syvempää voinut vetää enää, että hyi kauheita tässä kanssa. Tää on niinku oikeesti inhottavaa kamaa tämä. Yäk. Ja sit kun nämä lastut on kaikkea muuta paitsi miellyttäviä. Et nää on niinku Jumalan suikka. Sehän tuli. Joo, ja siinä on vielä semmonen, on se vähän, saa nähdä. Se on vähän vetänyt tonne, joo. Siinä on pieni mahdollisuus, no ei se kyllä liikaa ole mennyt. Ton joutuu viilalla pyöristämään nyt ton reuna ennen kuin mä edes testaan sitä. No, mutta tää ensimmäinen lohepyrstö tuohon noin, niin tää onnistui ihan hienosti, mä sanoisin. Puhdistetaanpas toikin nyt samalla sitten, kun se siinä on. Että. Nyt mä otan sen palan irti, kokeilen tuohon jalkaan sitä ja sen jälkeen mä käännän se siihen ympäri. Ja sitten leikataan tuo takareuna, joka on nyt takareuna, niin mä käännän sen niin päin, että se on etureuna. Ja siihen ei vedetä kyllä 4 milliä kerralla. Vedetään vähän vähemmän. Okei, katsotaan sitä sitten. No niin, se osoittautui toimivan erittäin hyvin siellä. Tää leikkuusyvyys, nyt mä mittailin tuolta toiselta puolelta, niin siinä oli niinku, se oli semmonen pikkasen reilu millin niinku vähän niinku syvä. Eli tälle puolelle tehdään sitten 3 milliä, niin se on hyvin lähellä totuutta. Eli mä oon säätänyt sen nyt jo se leikkuussyvyyden 3 milliin ja ei muuta sit mennään. Siis tämähän on kaikessa yksinkertaisuudessa niin, että leikataan. Ja sitten siivotaan taas nämä öljyiset lastut täältä veksi. Aamupuuron päällä. Jaha, no nyt mä sen otan irti ja otan vähän purseita pois ja kokeilen tuonne. No ei tullut valmis. Siitä pitää vielä ottaa 0,5 milliä. Se ainakin. Se ei vielä toiminut siinä se lukitusmekanismi, se ei mahtunut meneen paikalle, eli se ottaa hiukan kiinni. No niin, nyt katsotaan vähän mitä sieltä rupeaa tulemaan. Alkaako se nyt soimaan paremmin? Otetaan taas nämä paskat pois täältä. No nyt sitä on oikein vähän sitten tätä. No. Tästä tuli kyllä todella, tämähän on hieno. Se on niin hyvä kuin olla ja voi. Eli no nyt siitä yllättäen siihen jäänyt kauhean, no tonne jäi tähän reunaan jäi puuruset tuohon. No eikö mitä? Se on vieläkin pikkasen ahdas. Eli vielä mä vedän siihen 0,25 milliä. Eli nyt se on niinku olevinaan puoli, niin 0,25. Okei. Menoksi. No. Pyöritetään nyt sen verran, että saadaan siitä siivottua noin. Wow. Joo, no täällä ei kyllä nyt tällä kertaa ollut lastuja oikeastaan niinku ollenkaan. Jaha. Nyt mä sitten otan siitä taas ne purseet pois ja käyn kokeilemaan, että miten se sopii siihen reikänsä tämän jälkeen.
Ja eikö mitä? Se on vieläkin ihan vähän tiukka. Joten nyt mä vedän tätä. Se oli se sama 4 milliä molemmilta puolilta. Nyt siitä lähtee sitten se viimeinen 0,25 milliä veksi. Joo, no. Katsotaan nyt sitten. Mä nyt kokeilen ensin tosta vähän. Joo, ja täällä on näitä. Tää on tietysti vähän huono juttu pyyhkiä tämmöisellä rievulla näitä lastuja. Ne jää tähän riepuun ja sen jälkeen ne on siinä rievussa ja sitten seuraavaksi ne on kyllä sitten sormissa. No niin, tässä tää palanen nyt on ja tästä nyt voidaan katsoa vähän tarkemmin näitä lohenpyrstöjä. Nämähän on niin kuin oikein erittäin hyvälaatuiset. Ja mä nyt tästä vähän näitä purseita otin pois ja pyöristin noita nurkkia. Kun täällä on pyöreät nurkat, niin ehkä ne on noikin oltavasti pyöreät. Ja tää menee tähän ihan näin. Ja vähän kun tuosta, niin nyt se, niin siis täällä on tämmönen nappi täällä. Että tämmönen kun painuu alas, niin sen jälkeen tää menee periaatteessa tänne perille asti. Ja se nappi tulee ylös, kun tuo vetää nuin. Ja sitten kun tämän laittaa tähän, niin tästä kun painaa, niin tuossa on tuommoinen epäkesko ja se puristaa sen siihen erittäin tiukasti. Se on siinä ja pysyy. Ja kun tuosta vetää, niin se ponnahtaa ylös ja sen saa pois siitä. Ja tää käy tähän miten päin vaan. Näin. Ja se on hyvä. No sitten. Seuraavaksi tähän laitetaan tämmönen. Tää tulee tuohon päälle noin. Ja mulla kävi taas kerran tuuri. Tää on just saman kokoinen, tai nyt just, mutta sanotaan, että millin tarkkuudella saman kokoinen. Ja se laitetaan niin siihen, että siihen tulee tuosta keskeltä, vedetään 6 millin pultilla läpi. Ja mä en tiedä paljon toi tulee ulos tuolta mutta katsotaan ihan noin niinku koiruuksissa. No, tää onkin näköjään vähän. Ja katohan mokomaa. Se on niin, että mun ei tarvitse tehdä tälle pultille mitään. Tähän pitää tehdä M6 jenka. Okei. Ja tää sitten. Tässä on pieni problem. Tässä on tämmönen vatupassi täällä. Ja tää vatupassi on kyllä niinku, sille ei tee mitään. Se ei ensinnäkään ole vatupassi. Jos sen mukaan laittaa tän, niin tää on vinossa. Ja täällä on sitten, se on jotenkin kuuma prässätty siihen, sulatettu tommonen. No ton mä viilaan veksi ja sen jälkeen se ilmeisesti putoaa koko vatupassi pois sieltä. No toivottavasti ei jää tukkimaan sen reijän siihen. Ja sen jälkeen tästä pystyy jopa kiristämään tämän ilman, että tekee mitään. Eli siis tämähän edelleenkin toimii näin. Että kun se on tässä, näin, niin täältä se kiristetään se kamera kiinni siihen. Ja sen pystyy kiristämään. Ja samoin tänne sopii sormet alle, että sen saa auki ja pois sieltä paikalta. Hyvä. No, Seuraavaksi sitten tuohon tehdään ensinnäkin 5 millin reikä M6 pulttia varten. Mutta sen lisäksi mä laitan siihen 4 millin reijän niin, että tähän saadaan niin kuin sellainen tappi tulee, joka tulee tuohon, tuossa on tommonen niin kuin lovi. Että se tappi menee sinne loveen niin, että tää ei pääse pyörimään tässä. 1 tappi tarvitaan. Ja vielä senkin jälkeen niin mulla on vapaa valinta, että miten päin mä tähän laitan, kun tää on symmetrinen molemmin puolin. Luojan kiitos. Muutenhan mä saattaisin erehtyä laittaa se vaikka miten. No, seuraava sitten on sen 6 millin poraaminen tuohon täysin ihan keskelle. Ja sitten se 4 millin tappia varten toinen reikä. Ja 4 millinen sen takia, että mulla on 4 millisiä tappeja. Mä voin kyllä katsoa, että jos tuohon menisi vähän isompi tappi, niin voisi laittaa semmoisen, että se on oikein napakka tuohon väliin, niin sitten se 4 milliä, nimittäin tää on enemmän kuin 4 milliä.
Mä sanoisin, että se on melkein niinku 5 milliä. Niin. No, mutta sen tapin näkee sitten kohta, että minkä kokoinen se on. Selvä. Seuraavaksi sitten sitä. No niin. Siinä se on asemoituna keskelle tätä työkappaletta, eli mä nyt hyvin karkeasti sen laitoin ihan, että mä nojasin tuota poranterää tuohon leukaan, tähän leukaan, ja etenin siitä sitten tietyn määrän, ja samoin nojasin sitten terää tuohon, ja etenin siitä tietyn määrän. Ja siihen, milloin se osuu siihen, niin mä käytin paperipalaa ihan siinä välissä. Ja nyt sitten porataan tohon, niin ja läpi asti 5 millin reikä, siihen tulee M6 kierre. Jaha, no nyt sitten vaan porataan. Ja tää kyllä vaatii sitten varmaan leikkuöljyä vähän. No niin, okei. No se oli siinä. Siitä vaan sitten aletaan tekemään siihen kierrettä. Tää ei oo mitenkään kauhean erikoinen. No, onpas se hankala alkamaan. Onkohan tää nyt M6? Ei millään tunnu. No. Miten se näyttää niin kuin se ei olisi M6? Tuo taitaa olla muuten M8 tuo tappi. Tai sitten mun reikä ei ole 5 millinen. No tää on M8 tappi, ei ihme ettei se mene. Samat reijät näköjään. Joo, ei, M8 kierre ei mene 5 millin reikään. No, kokeillaan nyt. Mitä sanoo? Kun on oikean koko... No juu, no nyt lähti menee. Ja tämähän on hyvinkin kevyt vääntää. Ja tässä ei tarvitse tosiaan katkoa näitä lastuja, koska se työntää ne edellään tonne läpi. Laitetaan siihen vähän vielä öljyä. Ja niin kuin näkyy, siinä ei ole yhtään lastuja tuossa tapissa. Ne on kaikki siellä jossain. No niin, ja nyt kokeillaan sitten tällä M6-pultilla. Tämä pitäisi toimia nyt ihan loistavasti siinä. Paremmin vielä, kun siihen tekee sitten se viiste. Joo, no kyllä tää nyt on vähän tämmönen tiukan oloinen. No. Joo, jämäkkä jenka on. Mä laitan siihen tällaisia tappeja 2 kappaletta. Oh, meinaa kaatua. Noin. Kunhan mä nyt saisin sen siihen. Pystyis. Yeah. 2 tommoista tappia tuohon ja ne niinku pitää sen kameratelineen suorassa. Eli näähän tulee tähän, nämä tapit niin kun tulee tuosta, niin ne menee tuohon rakoon. Pysysköhän se siinä sen verran, että... halloo. No niin, tuohon rakoon, tuohon ja toinen tulee tälle puolelle. Ja sitten porataan, pojat. Jep. Vaihdetaan siihen kalvaan. Se menee tuohon samaan holkkiin, että tätä ei varten ei... No niin. Ja tämähän on semmonen sitten, että kalvaintahan ei ajeta tommosella vauhdilla. Mä laitan nyt pyöriin tän, että toi lämpenee toi syöttö. No, hyvä on. Tuu pois sieltä sitten. Yes. Joo, no niin, nyt kyllä. No otetaan sekana toi pois tosta toi. No niin, ja tässä on nyt tää 4 millin tappi ja tän pitäisi olla tänne oikein niinku... Joo. Se on niinku sellainen, että se menee sinne reikäänsä, mutta se on niinku... Ei! Halloo! Se menee sinne reikään ja varmasti pysyy paikallaan. Ja tää on nyt sitten taas se 500 ja käsisyöttö.
Sitten vaan kalvetaan tämä. No niin, kasataan tää nyt sitten. Nämä 4 millin niin kuin nämä tapit, niin näitä on tämmöisessä, mä oon ottanut näitä tämmöisestä neulalaakerista. Nämä on 4 millisiä ja näitä on mulla vielä vissiin joku 50 tällaista, että mulla riittää 4 millin pinnejä kyllä. No niin, ja nämä nyt tulee sitten tuohon noin. Ja naputellaanpa se siitä sitten sisään sinne. Se on perillä. No, mene nyt. Tää on vähän tiukempi. No joo, siinä. Joo, sillä puolella tuolla tavalla ja tällä puolella tällä tavalla. Ja sitten katsot, nyt on se jännää. Ollaan jännää äärellä, että mahtaaks tää. Miten hienosti. Sehän. Ja ihan kohtuullisen tiukkakin vielä. Ja ruuvinkin pitäisi toimia vielä sillä keskellä. No niin. Aika semmonen jämäkäoloinen kierre on. Mikä ei ole huono asia ollenkaan. Jaha. Joo, ja kaikki jää pinnan alle tonne, että hyvä. Joo, sitten vedetään tää kiinni. Jep, no niin. Eli tässä on nyt tää jalka ja tässä on tää aparaatti, minkä pitää sopia tuohon noin. Ja kun täältä vähän virittää noin ja painaa, niin se lukittuu siihen. Ja tästä voi vaikka nostaa tämän koko jalan ilmaan nyt. Se on siinä. Siitä tuli oikeasti aika pätevän olon. No, joo. Ihan hyvä. Ja tohon nyt sitten saa sen kameran kiinni ja se kamerahan painaa vissiin 1,5 kiloa peräti. Mulla on jo se kamera. Ja itse asiassa tuossa äsken, kun mä kokosin tätä, niin mä huomasin, että sittenkin toi vatupassi, niin on vatupassi. Eli siis täällä on tuo kellertävä vehje on vatupassi. Ja no nyt se on aika, no ei ole suorassa, mutta sinne päin. Ja tämähän on niinku, tässä on tämmöinen fluidi. Kai ne sanoo fluidiksi tätä. Eli täällä voi tehdä sellaisia hitaita liikkeitä. Tämä on erityisesti niin kuin videokameran kanssa käytettäväksi tarkoitettu. Ja joo. Ja tämä on tämmöinen kuin Manfrotto, joo. Malli 55. Selvä. No, seuraavassa jaksossa sitten kuvataan vähän erinäköisellä kameralla. Siitä puuttuu, mä en vielä voi kuvata sillä, koska siinä ei ole vielä muistikortteja. Semmonen 4K-kamera niin vaatii melko isot muistikortit ja vieläpä nopeat muistikortit. Et siinä ei parane, niissä ei kannata säästellä. Niin sit sillä, eli mulla on nyt siinä tämän jälkeen niin 0,5 teraa tilaa siinä kamerassa. Ja kovalevyltähän löytyy 8 teraa, siis komputerista. Eiköhän ne videot sinne sovi. Saa nähdä, mitä mun videoeditointisofta sanoo 4K-videoista. Joo, no nehän voi ja kannattaakin esikäsitellä niinku alas Full HD-formaattiin. En mä nyt rupea uploadaamaan YouTubeen mitään 4K-videoita. Siinä on semmosessa vaan se 4K, kun se on se alkuperäinen otos sillä, niin silloin voit zoomailla niinku aika huolettomasti sen niinku siis ihan editoidessa, jolloin ne kuvat tulee niinku parempia. Siinä ei häviä niinku sen kuvan informaatio niin paljon ainakaan. Selvä. No, seuraavassa jaksossa sitten
Katsotaan mitä se on, mutta jotain se on. Joten siihen asti. Hei hei!